Moro moro ja tervetuloa tällä kertaa tämmöisen videon pariin. Mä oon pitkään vähän miettinyt, että pitäisikö alkaa tekemään kuvailee vähän niin kuin vlogityyppistä vaakavideoa näistä, kun paljon tulee pihalla kiipeämässä käytyä ja tavallaan siellä on hauska kuvailla näitä mestoja, että millaisessa paikassa käy ja mitä kaikkea tavallaan muuta siinä tapahtuu siinä sen niitä sendi ympärillä, koska se, mitä yleensä on kuvannut ja laittanut mihinkään nettiin, on pelkkiä sendejä ja se on aika pieni osa kuitenkaan siitä, mitä siellä kivillä tapahtuu. Ja ensimmäiseksi tähän nyt valikoitu toi Killeri Tampereelta, ihan klassikkopaikka, ja siellä on yksi Tampereen kiivetyin 7C-reitti, varmaan yksi tunnetuimpia reittejä Tampereelta muutenkin, semmoinen kuin Painajainen, siihen tällä kertaa. Mä oon sen Painajaisen kiivennyt aiemmin. Sittari siihen olisi vielä, minkä voisi kiivetä, ja sitten siinä sen vieressä on semmoinen narkolepsia 7C plussa, mitä oikeastaan tällä kertaa oli niinku ohjelmassa. No joo, näin sitä oltais kivelle saavuttu ja tai parkkikselle. Sitten vähän päde ja kiveä alle, niin päästään kiipeen. Siellä piisaa. 5 pädiä yhteensä menee tolleen niinku keposasti Opeliin. Ja vähän ööliä. No siinä olisi 3 pädiä selässä ja dropperi ja vielä autoon käydään viemässä nää tohon kivelle ja tehdään sit toinen lenkki, pääsee pikkusen helpommalla. Helpommalla kun tääkin ei pikkusen vähän tämmönen takapainoinen läjä kantaa. Mutta kivi löytyy tosta sitten aika lailla läheltä parkkiksesta. Ei oo pitkä matka, niin jaksaa kantaa koko läjä. Ja täällä on kyllä aika lämmin. Lämpöisempi kuin mitä olettais. Jos auton mittari näyttää 6 astetta, niin jos pitäisi arvioida jotain, niin mä sanoisin, että täällä on melkein 15, mutta kai se keväällä aina tuntuu vähän siltä. Ja noin. Siinähän meillä sitten on Tampereen klassikko kivi. Täällä on taitaa olla yksi tai top 3 Tampereen kiivetyimmistä 7C-reiteistä on tää Painajainen-standi. On varmaan yli 4 metriä tonne huipulle. Ehkä 5. 4-5 metrin väliin. Mutta tässä on ihan ok tää ländi. Niin tähän saa hyvän pomppulinnan kyllä alle, varsinkin kun on pädejä näin paljon, niin ei meinaa mitään, vaikka itekseen kiipeäkin. Mä spotan kameran johonkin, eikä hakea loput pädit. Katsotaanpa sitten lisää. Siihen pädit paikalleen silleen, siinä tulee aika lailla oikeastaan ihan vika move on vielä sinne loppukanttiin, siinä tulee swingi aika kova, niin silleen, että pystyy sitäkin tekemään. Noin, mä oon tähän setuppiin aika tyytyväinen. Tuolla on tommonen pikku rako. Niin mä koitan sen saada vielä käännettyä tohon. Se ottaa pikkusen niin, että tää tulee kilaantua tänne näihin. Ja sitten potkii näitä täältä ton verran kiinimmäksi tonne. Niin meillä on aika hyvä setuppi tohon. Ei oo semmosen nilkantappa reikiä taikka välejä taikka muuta. Totta kai ulkona kun kiivetään, niin pitää vähän olla niinku varautunut siihen, että katsoo vähän miten tulee alas, ei ihan hallitsemattomasti tuu. Mutta tämmöiselle setupille on aika hyvä tippua kyllä. Sitten joskus jos on jotain, periaatteessa niin kuin tässäkin on riski, että on tää kivi. Oikein ottaa jotkut hyvät pannut tuolta ja horjahtaa taaksepäin, niin sitten tämmösiä on hyvä suojata jollakin repulla, jos ei ole spotteria. Et jos siihen nyt saa vähänkin jotain väliin, niin se saattaa sitten vähän suojella takaraivoa tuurilla, jos kävi joku oikein hasardi. Tälleen kun itekseen tuli, niin mukavampi, että on niinku reilusti
niin on sitä varaa valita, että mitä tekee. Ei ole niinku pakko tyytyä staattiseen petaan. Sitten esitetään, että muka lämpätään aina todella jotenkin tyylikkäästi. Harvoin tulee kyllä noin perusteellisesti, mutta tossa on kiva saada jalat vähän lämpöiseksi, tuolta putoo tavallaan aika korkealta aika helposti, niin sitten on siihen jotenkin valmiina. Sitten sitä saisi alkaa suorittaa pikkuhiljaa. Joo. Sessio jotain. Yrkkä 1. Niin tosta reitistä tosiaan sen verran, että se on standilähtönä tosta railosta, jostain sitten piti kauheasti etsiä oikealle kädelle jotain hyvään kohtaan, vaikka ei sillä ole juurikaan merkitystä. Mut siitä mä itse teen noin huukki ylös ja sit oikealle kädelle tonne. Se on ihan hyvä ote, vähän terävä, mutta on oikeasti hyvä. Ja siihen voi mätsäillä. Sitten vasurilla tommoseen kasto, niin sen saa peukulle semmosen hyvän kohan, se on ihan ok. Ja sitten toi pintsi on semi huono ja tää krimppi on kanssa aika huono, missä vasen käsi. Ja tää oikean käden pudotus on niinku periaatteessa eka vaikea muuvi. Ja siitä sitä tultiinkin alas. Ihan helppoa kädet ja lämpöstä tuolla. Sitten seuraavalla yrkellä pääsin muuvin pidemmälle. Taikka periaatteessa 2, kun tässä tää jalan laittu tonne. Toi on hyvä ote, mutta sinne jotenkin sitä ei niinku näe ja sitä ei meinaa saada sinne. Ja sit olisi pitkä kurotus, josta ei saanut kiinni. Aivan valkoista. Peristä oikea käsi. No voi perseen perse. Äsken mä nyt sitä unohdin panna rekin päälle. Mä siis kiipesin sen äsken. Pitääkö mut yrittää koittaa kiivetä se videolle uudestaan. Hiukan tää kyllä ärsyttää. Kiivetän reitti nyt 2 kertaa ihan vaan sen takia, että ei tullut videolla. No onpa ainakin nyt harjoitella. Ja tuli kämmenenkin reikä topautissa. No, se ei haittaa. Se kämmenä tarvii muuta ottaa kun toi tuolta ylhäällä. Mä teen pikku toukkarilla. Pikku semmonen tuki tuolta, niin se oli ihan jees. Paskaa. En ihan saanut kunnollista. No sitten nyt tällä yrkellä mun mielestä osuu aika hyvin kohilleen toi oikean käden ote ja sit oli vielä harjoitellutkin tätä pariin kertaa, niin sai ton kurotuksenkin pidettyä. Sitten pikku muistihäiriö, että mitä noilla jaloilla piti tehdä ja vaikea jalanmätsi ja sit nähdään miksi piti pädit laittaa kunnolla. Siinä tulee tollanen ihan iso swingi tuolta topista ainakin tuolla mun petalla. Ei sentään jäänyt siitäkin. Saa videollekin. Ihan hauska, ihan hauska. Aika kommittava tuo vikamuovi. Oi. Semmonen. Se oli mun ensimmäinen 7C plussa. Mikä se ihan C+:lta tuntuu. Vaikka Otto oli sille 7C vaan antanut, mutta on se mun mielestä vaikeampi kuin oikeastaan mikään 7C mitä mä oon kiivennyt. Toki on niitäkin 7C reittejä mitä mä en oo päässyt, mutta tää tuntuisi olevan ihan plussan kanssa ihan linjassa. Jos mä oikein innostun ja saan ton verenvuodon tyrehtyä, niin mä koitan vielä tätä paineellisen sittaria kanssa. Sehän se olisi komeita kilta. Eka 7C plussa ja toka 7C plussa samana päivänä. Saa nähdä.
Jos tuo kämme alkaa sotkea, niin sitten mä pakkaan kyllä kamppi. Siis vanha reikä. Käytiin, oliko toissapäivänä muistihäiriöiden pinsi ja sloperit vähän repi kämmentä auki. Mutta joo, semmosta. Miksi mä en voi ottaa sinne kuntoon? Tää veret läpi tuossa. No joo, semmonen setti. Tuo paineinen ei oikein lähtenyt. Hopla. Paineinen ei oikein lähtenyt. Mä ymmärrän miten mä oon joskus kiivennyt ja tuntuu menee vielä kohtuu helposti. Mutta taikka niinku, että julkinen anteeksi mitä kaikille kelle. Mäkin joskus, mikä idiootti, joskus sanoin, että tää on softi kuin mikä. No ei nyt softi kuin mikä, mutta oon mä joskus jotain väittänyt, että tää on softin puoleinen, mutta ei kyllä tuntunut siltä. Kyllä tää on sitten sormenpää auki ja siellä on pikku pisara jäi meikäläisen DNAtakin tonne kivelle ja tää koittaa harjailla nuo puhtaaksi. Tulee joskus uudella motivaatiolla tuohon painajaisen kimppuun, mutta nyt toi toppisen tää ei tuntunut enää hankalta, se on sama, tai tuli tuohon narkolepsiaan sama toppi, mutta jos ei vaan niinku, ei millään ei saa muuvia kiinni tonne oikealle ylös. Toi on vähän kun on vältellyt boardikiipeilyä, niin sitten tommoset pitkät vedot ja kovaa kiinni, niin kontaktivoima tuntuu olevan tosi hakuisessa. Jotenkin haluaa aina kaivaa ja nysvää ja lypsää otteita ja mennä staattisesti ja muuta. Tää vähän jotenkin. Että pitäisikö tosta jaksaa motivoitua vai pitäisikö ton vaan antaa olla nyt kun toi narkolepsia on kiivetty. Mä ajattelin, että mä hinkkaan nyt kun tällä kertaa on ja on pädejä hyviä ja muuta. Mutta itessään ton sittarin kiipeäminen tohon, niin mulla saattais vielä ehkä olla jotain muutakin projekteja kiivettävänä. Että. No, nyt kun toi on kiivetty, niin pitäisiköhän käydä koittaa vesipesua. Sekin on 7C+. Siinäkin suunnilleen muuvit tehnyt. Se on itse asiassa Tampereen kiivetyin 7C+. Eikä se varsinaisesti oo ollut ehkä se kaikista inspiroivin linja, mutta sielläkin vois käydä. Kun ei näitä nyt liikaa on näitä tämmösiä niin kuin silleen, mitä on käynyt kokeilemaan ja mitkä tietää suunnilleen miten ne menee. Mutta semmoista. Mä keräilen tosta kamppeet ja autolle ja käyn syömässä ja saa nähdä. Periaatteessa mä tuossa mietin jo, että pitääkö lähteä reenaamaan lisää, että muunille vähän, mutta pitää vähän arvuutella, kun samahan täyteen jotain. Että onko se tännillä hommia vai onko se joskus joku toinen päivä käy reenailemaan. Mutta joo, semmoista.